Päivää kaikki. Mulla on vähän äänipainoksissa. Mä katon nyt testissä juomavideota. Joo. Mä vaan katoin nousussa videot. Mä vaan nappasin jonkun video. Reagoin siihen. Okei, aloitetaan. Pikku kakkosmusiikki. Mitä vitsiä. Toi tällä on remix, toi pikku kakkosmusiikki. Mä laitan vähän pienemmälle, koska mun ääni ei varmaan kuulu. Miksi pitää heitellä sitä maahan? Jos se korkki olisi aukas ja sinne ei olisi ollut mitään, niin jos juoma kaatunut ja se olisi jonkun pissaa silleen. Miksi se maistaa? Ja sit katasin pois silleen. Mausti viisittiin. Kallista juomaa ja nyt mä kaadan sen nurmikolle, kun mä oon tykännyt siitä. Mitä se tekee? Okei, jatketaan vaan. Älkää välittäkö tuota hurinaa, koska nurkin leikkuu iso ääni. Mitä se just teki? Mitä se just teki? Kusi sinne pulloon. Sori mun kielenkäyttö, Joo. Liketään läpällä.